Tänään me selvitetään, sovinko mä, en pesäpalloilijaksi ainakaan, vaan tubettajaksi. Eli tehdään tämmönen testi, että niin, sovinko mä tubettajaksi, testi, tämän niminen testi. Eli tämä testi on sivulla nimeltään testimato.com. Kyllä, testimato, kuulit aivan oikein. Mä en ihan kohtaisin kipuun, mutta sitä ennen vielä yksi juttu. Eli idea tähän videoon tulee Luukilta, joka on myöskin pelitubettaja, tekee pelistriimejä muun muassa. Niin se teki tämän saman testi jo heinäkuussa. Itse asiassa mun piti tehdä tämä testi jo silloin niin kuin aika pian Luukin jälkeen, niin kuin Luukin inspiroimana. Jotenkin se vaan unohtui, mutta nyt ollaan tässä joulun tiimoilla ja tehdään tää testi. Hyvä tällä, kun mä oon niinku 4 vuotta tehnyt kohta tubeen niinku tällä kanavalla ja nyt mä testaan, että sovinko mä tubettajaksi vai en. No mut hei, parempi myöhään kuin milloinkaan, eikö se näin mee? Mä jätän myöskin linkin sekä Luukin kanavaan että tohon testiin tonne videon kuvaukseen. Tsekatkaa esimerkiksi Luuki, jos kiinnostaa. Mukava tyyppi. Katso itsekin sen striimejä aina välillä, kun on joku niinku tietty peli, mikä mua kiinnostaa. Mut joo, hei, jos sä pidät tästä videosta, droppaa esimerkiksi peukut pystyä, tilaa kanava tosta alta Road to 70K jouluksi. On alkanut tai on koko ajan käynnissä ja ollaan lähellä pikkuhiljaa, joten se on mahtava juttu. Kiitos kaikille. Hei, tänään ei tule muuten uutisvideo, ehkä huomasittekin jo, että mä oon jo aikaisemminkin puhunut tästä, mutta siis mä haluan tehdä väkisin niitä uutisvideoita, että jos ei ole niinku tarpeeksi uutisia, mielenkiintoisia sellaisia, niin mä niinku sit siirrän niinku eteenpäin seuraavalle päivälle sen, että niinku tänään tehdään jotain muuta, niinku just tää testi. Eli joo, lähdetään tästä testaamaan ja jos sä teet tän testin, niin pistä myös kommentteihin, mikä oli sun tuosta, sovitko sä tubettajaksi vai et. Eli kuten näette tässä näin, voisitko olla tubettaja, laatinut Nelulainen niminen käyttäjä? Juu, tein huumorilla, älkää suuttuko. No en suutu sitten, oli tulos mikä tahansa. Ja tää testimarus löytyy myöskin muitakin testejä. Mä teen ehkä jonkun toisenkin testin tässä videossa, katsotaan. Mutta tää on kuitenkin tää video niinku pääpointti, tää voisitko olla tubettaja niminen testi. Ole rehellinen, ainahan minä. Eli aloita testi. Eli 10 kysymystä yhteensä, voisitko olla tubettaja testissä. Jos joku kommentoisi, olet huono. Mitä ajattelisit kautta tekisit? Hakkaisin tietokonetta ja lopettaisin tubettamisen. Lopettaisin tubettamisen ilman hakkaamista, siis selkeästikin. Sitten ajattelisin, että kommentoijalla on vain huono itsetunto. En välittäisi, poistaisin kommentin. No noin 2 ekaa vaihtoehtoa, niin ei oikein ainakaan voi päteä, koska olen nyt saanut niitä kommentteja jo valmiiksi. Niin kuin tässä me ollaan edelleenkin, mä teen videoita, joten en mä nyt ole huono kommentista lopeta tubettamista. 2 ekaa vaihtoehtoa, poissuljettuja. Ajattelisin, että kommentoijalla on vain huono itsetunto. No en kyllä. En mä lähtökohtaisesti ton kommentin perusteella kuitenkaan mitään niinku itsetunto-ongelmia ajattelisi. Kuitenkaan en välittäisi ja poistaisin kommentin. No ehkä kun mä aloitin, mä olisin voinut jopa poistaa kommentin, mutta en mä kyllä mitään olet huono kommenttia poista. Kyllä se niinku eniten on toi en välittäisi. Mä kyllä joitain kommentteja on poistellut, mutta en mä mitään olet huono kommenttia kyllä poistaisi. Nyt tää on varmaan kommentti, että täytyy olet huono kommenteista, mutta no ihan sama. En välittäisi on siis tässä mun vastaus. Jos sä se 1000 tilaajaa, mitä tekisit, no se on jo saatu, mutta katsotaan nyt. Eli spesiaalin, huutaisin, koska se on liian vähän. Kiittäisin kaikkia, en tiedä. En kiinnostuisi yhtään. No, teinkö mä 1000 tilaajan spessua, koska en muistaakseni. Mä tein kyllä 2K spessun with facecam tällä kanavalla, eli se on mun eka facecam video. Mut muistaakseni tonnin, ei kun saatoin mä tehdä tonnin spessun. Mä en enää muista, siitä on niin kauan aikaa, se 2015, vaan kun meni tonni rikki. Mut joo, en mä kyllä sitä huuta, sitä on niinku liian vähänkä. Kyllä mä niinku kiittäisin. Mä kiittäisin kaikkia. Kyllähän se näin menee, että aina menee sit niinku tonni tai 67 tai mikä tonni meneekä rikki, niin aina mä kiitän kaikkia. Totta kai. Elikkä, joo, mennään tuolla. Jos kanavasi ei ala heti nousemaan, mitä teet? Itken. Karjun ja itken ja huudan jne. No eihän se haittaa. XD. Mä en tiedä, mikä toi XD tossa lopussa on. No lisää videoita. Mun kanava, miten se kasvu lähti, niin ihan alkuun mä tein englanniksi 2 päivää videoita, ei kasvanut kanava oikeastaan. Vaihdoin suomen kielellä, aloin tekemään niinku FIFA-videoita. Mä aloin aika nopeasti niinku jakaa mun videoita myöskin tuolla FIFA Ultimate Team Suomi Facebook-ryhmässä, joten se alkoi kasvamaan silleen pikkuhiljaa niinku heti alussa, ja niinku joku 100 tilaajaa tuli tyyliin ekan tai tokan päivän aikana, kun mä niinku tein suomeksi videoita, joten se kasvoi kuitenkin pikkusen heti alussa. Joten mä en ole koskaan kokenut sitä tavallaan fiilistä niinku 50 tai sanotaan vaikka niinku 0 tilaajalla niinku aloittamista silleen periaatteessa. Tai no olen, mutta se on sitten niinku vanhemmilla kanavilla vielä kuin tällä kanavalla. Mutta varmaan niinku jatkaisin videoiden tekemistä. Kyllä se pikkusen totta kai söisi miestä, että jos niinku moneen kuukauteen tai vuoteen tulisi yhtään tilaa, ja kyllä niinku sit söisi miestä, mutta tälle heti alkuun, jos ei kasvaisi, niin mä vaan tekisin lisää videoita. Jos kaverisi haluaa lähetellä YouTubessa pilakommentteja kanssasi, mitä teet? Sanon, että se on tyhmä idea, haluan lähetellä pilakommentteja, sehän on hauskaa. Mitä pilakommentteja, siis niinku jotain trollikommentteja mun käyttäjällä vai mikä? Tää kysymys menee vähän mulla silleen niinku ohi. Mun niinku snipuks käyttää jotain pilakommentteja muiden videoihin. Kyllä mä sen verran välitän maineesta, että jos niinku sitä meinaa, niin ennemmin mä sanoisin niinku tyhmä idea. Mä tää
menee vähän mulla ohi, että mitä tässä niinku haetaan periaatteessa. Mut mä nyt vastaan tän kuitenkin, okei. Mikä videoidea olisi houkuttelevin näistä? Video, jossa kiusataan ihmisiä. Okei, ja video, jossa juon energiajuomia enkä puhu mitään. No toi kuulostaa kyllä hyvältä. My Day. Blää, en mä oikein tiedä My Daysta. Q&A. No se on kyllä niin klassikko. En oo kyllä sitä niinku kunnon Q&A:tä tehnyt hetkeen. Mä oon kyllä vastannut kommentteihin, niin kun luetaan kommentteja, mutta semmonen oikein kunnon Q&A, missä on pelkkiä kysymyksiä. Se olisi aina tehnyt kyllä hetkeen. Mut kyllä toi toka vaihtoehto, video, jossa juon energiajuomia enkä puhu mitään, toi on kyllä ihan 5/5. Kyllä me mennään sillä tänään. Toi kuulostaa niin hyvältä, todellakin, todellakin. Haluaisitko tubettaa? Miksi? Haluun, koska se olisi hauskaa. En, koska, no mieti sitä. Oo, mä en tiedä. Kuka nämä vastaukset on niinku laatinut tai vaihtoehdot, mutta okei, en kai. Joo, koska haluan tubemania. Toi on mun vastaus, pakko olla. Joo, se olisi kyllä kiva. Mennään tubemanilla. Kaikki videot 10 minuuttia ja mainoksia, joten pakko se on toi vastata. Okei, totta kai mä tykkään tehdä videoita, mutta ei se rahakaan haittaa. Kaikki haluaa, no ei kaikki halua rahaa, mutta iso osa haluaa kuitenkin rahaa, niin kuin ylipäätänsä maailmassa. Editoisitko videoitasi tubeen? Ei jaksa. On niin hyvä puhua, ettei mun tarvi. En todellakaan ole niin hyvä puhumaan, että... Kyllä mä monet kohdat niinku otan uusiksi, varsinkin videoiden aloitus on niinku tosi jähmeitä välillä. Esim. Tätä videoa mä tyyliin kuvasin tuota alkoa, kun niinku shouttasin Luukin ja nää vastaavat bla bla bla, niinku ekat 10 minsaa. Nyt tämmönen helpommin, mutta aina videoiden aloitus on välillä vähän niinku sitä tönkköstä, en kai. No jos tarvii editoida, kyllä, haluan hyvää ja mukavaa katsottavaa. No siis toi, jos tarvii editoida, kun kyllä mä niinku editoin tyhjät kohdat pois, pistetään hassua, hauskoja efektejä, musiikkia lisäilen, niin joo, mennään, no se on jompikumpi näistä, molemmat toimii, mut... Mennään nyt tolla. Jos tarvii editoida, niin editoin kyllä. Osaatko puhua kameran edessä? No luulis kyllä. Oon kuitenkin niin kauan tätä tehnyt jo, että niinku melkein 4 vuotta tälle kanavalle, ja sitä ennen mä tein myöskin videoita, mutta en sellaisia niinku tälleen niinku puhunut kameralle, mutta kuitenkin tein erilaisia videoita. Vaihtoehdot on seuraavat, eli en, mutta kyllä sitä oppii. Kyllä. Kyllä, olen harjoitellut. En, eikä minun tarvitse. En tekisi puhe kautta naamavideoita. No naama mulla näkyy, eli vikavaihtoehto ei kelpaa. Ei mun tarvitse, no ei sekä oikein toimi, että jos mä teen videoita niinku 2 kertaa päivässä, niin kun mun pitää vähän osata kuitenkin puhuakin. En, mutta kyllähän sitä oppii. En mä tiedä, mitä mä vastaan tähän? Niin en, mutta ei sitä opikaan. No joo, vastataan nyt, että kyllä olen harjoitellut. Kyllä mä kuitenkin jotenkin osaan mielestäni puhua kameralle jo nykyään, mutta aina voi tulla paremmaksi totta kai. Mennään kuitenkin tolla. Tekisitkö videoita vaan rahan takia? En tietenkään. Näistä kukaan ainakaan myönnä. Juu, no vähän niinku .. Missä on 3. En tiedä. En kai. En mä niinku kyllä pelkästään rahan takia tee. Taas joku kommentoi, että teet. Ja en mä jaksais vääntää tosta asiasta. Mä tykkään tehdä videoita, mä tykkään rahasta. Kaikki on plussaa, joten en kai. Mennään sillä vaikkapa, oliko testi liian pitkä? Oliko pitkä vai pätkä? No oli, ei. No, ei tää nyt kovinkaan pitkä ollut, että vastataan ei, ja tulos on, olisit mahtava tubettaja. No hei, nyt mulla on niin mustaa valkoisella, mä oon mahtava tubettaja. Jos joku väittää jotain muuta, niin hei, kattokaa tää video, ja sen jälkeen tulkaa sanomaan mulle, paitsi itse asiassa... Kun mä tsekkasin tämän Luukin kommentteja täällä videossa, niin, niin täällä oli niinku jotain kommentteja, että esim. Tää Joonaksen kommentti, että ei juma, tein ton testin, laitoin kaikki huonosti huutamisesta YMS, ja se sanoi, että mä olisin mahtava tubettaja, joten mä en tiedä, voiko tässä tulla mitään muuta vastausta kuin niinku, että olisi mahtava tubettaja, joten mä en tiedä kuinka luotettava tää on. Tehän tää vielä, kokeillaan vielä uusiksi, mä vastaan ihan miten sattuu nää. Nyt mä vastasin niinku rehellisesti, ja nyt mä huijan, tossa te ole rehellinen, mutta nyt mä oon rehellinen, elikkä jos joku kommentoisi, mä totta kai poistaisin sen, jos olisi 1000 tilaajaa, mua ei kiinnostaisi yhtään se, jos kanava siellä kasvamaan, mä totta kai karjuisin ja itkisin ja huutaisin ja bla bla bla. Joo, kyllä, mehän lähetään. Mä en tiedä, mikä tähän on tavallaan oikea vastaus, kun tää kysymys on mulla vähän silleen niinku ohi puoliksi, mutta mennään kuitenkin tolla, mikä videoidea, Q&A, se on niin perus, että ei voi hyvää päivää. Haluaisinko tubettaa? No, en, koska mieti sitä. Oo! Mikä toi oo tossa lopussa? Mennään kuitenkin tuolla. Editoisitko? No, en todellakaan jaksa. Osaatko puhua? Eikö mun kyllä tarvitsekaan. Joo, tekisitkö videoita? Todellakin. Juu, tossa noin. Ja sitten oliko testi liian pitkä? Ehdottomasti. Ja nyt sitten. Jännitys tiivistyy. Onko mä edelleen mahtava tubettaja vai... Onko joku muu vastaus? Katsotaan. No oli. Okei. En tiedä, sopisiko ihan sinulle. Kokeile ehkä myöhemmin.
Voisit ollakin tubettaja, mutta en ole varma, lähtisitkö ainakaan nopeasti nousuun. Okei, eli vähän epäilyksiä, mutta älä anna tämän lannistaa sinua. Kiitos tsempistä, voit ainakin yrittää. No tässä mä yritän koko ajan, ja täkin täällä on Tube, Suomi Tube, YouTube, hauska testi, testimaton, voisitko olla XD, lol. Lol, sitäpä juuri. Mut hei, tässä oli testi, sovinko mä tubettajaksi. Kun mä vastasin rehellisesti, niin sovein, kun vastasin vähän miten sattuu, niin ei ollut oikein varmaa tietoa tällä testin tekijällä, mutta kuitenkin halusin edelleen niin kuin kannustaa, että on niin kannustava testi. Ehkä esimerkiksi teki tämä, jos te haluatte tehdä, ja niin kuin sanoin, linkki on videon kuvauksessa. Ja kuten näette, tää testimadossa on myöskin paljon muita testejä. Jos te olette jotain muita testejä myöhemmin videolla, niin pistäkää myös kommentteja, niin mikä tässä pitäisi tehdä, että tyyliin, oletko ihmislisko? En tiedä, onko toi hyvä idea, mutta täällä on paljon testejä, että jos on jotain niin kuin ehdotuksia, missä mä voisin tehdä joskus myöhemmin videoa, niin pistäkää ihmeessä vaan kommentteja, että minkä mun pitäisi testailla. Oletko peruna esim. On yksi vaihtoehto. Mut hei, eiköhän tää video ollut tässä, että jos sä pidit tästä videosta, droppaa ihmeessä tähän videon tykkäys, tilaa kanava tosta alta, jos oot vielä uusi täällä, se olisi kuitenkin ensi videon, joka ei ole testivideo, se on moro! Man, it's funny how this happened though. Thought I'd be a lawyer, now I'm stacking off a rapping show. Yes, it's in my blood to pack a venue bag and ravage hoes. So when you see my name, just know I ain't some fucking average Joe.